Baby, tässä on radioelämät. Moi! Moi! Nyt on aika käynnistellä tämän tiistai-aamun suuri mieshanurikeskustelu. Ja tämähän on tietysti saanut alkunsa siitä, että minua on lähestynyt turkulainen MC Hehku, tämmönen moottoripyöräporukka, aivan valtavan viehkolla mieskalenterilla vuodeksi 2007. Samaisen yhtiön Hehku-hatut meillä on tässä päässä, eli niin sanotut nuorisonohjaajahatut. Marja Tsau, tässä sulle piristystä joulunajan harmauteen. MC Hehkun huumaava poikakalenteri plus hihamerkki. Ja sitten pojille lipattomat lippikset ja hihamerkit laittaa vaikka sitten kalastustakkiin. Ensinnäkin kiitoksia kovasti tästä panoksesta. Kyllä tällainen aina piristää. Ja mun täytyy sanoa, että harvoin yhtä paljon keskustelua herättää meidän toimituksessa mikään tommonen painettu tuotos. Minkä takia meidän pitää keskustella miesten takalistoista? Tadaa! Näin vilautan sinulle kalenterin jälkimmäistä. Siinähän on pojilla hantaakin poikineen. Niin, siis malleinahan tässä huumaavassa kalenterissa on toimineet Torsti, Pete, Arto, Kepa, Ville, Kari, Vili, Häkä, Seppo, Kimmo, Iska, Kale ja Viivikin on ollut vähän siellä mukana. Eli piirteitä hehkulaisia. Kaikissa moottoripyöräjengeissä tai tommosissa yhteisöissä on kyllä aina yksi häkä. Juu. Se on pakko olla. Jos jonkun mikä, niin se annetaan siihen. Oliko se yhtään Pete? Oli Pete ja Kepakin oli. Ja tietysti Kari. Mutta tässä on siis mallit esitelty vielä ryhmäkuvalla ja kaikista on tietysti ihania hehkeitä otoksia täällä aina joka kuukaudelle omansa. Kauniita moottoripyöriä, kauniita miehiä. Mutta täällä on tällaiset otokset sekä etu- että takapuolelta näistä kaikista malleista. Ja me tuossa naisraadin kanssa kokoonnuttiin ja katsottiin näitä sekä etu- että takapuolia. Ja todettiin tämmönen, voidaan jo sanoa, raadollinen historiallinen tosiasia, että miehen äässi on aina sama. Mitä? Miehen takamus on aina yhtäläinen ja tosi. Siis mitä sä tarkoitat? Saman näköinen vai? No siis tässä on esimerkiksi nyt, onko tässä 12 hyvin erilaista miestä, siis muulta ruumiin rakenteeltaan. Niin, mutta heillähän on kuitenkin sama harrastus. Noiden takamuksethan on muotoutunut ihan selvästi niin kuin moottoripyörän satulan mukaan. Johtuuko se sitten siitä? Koska siis vaikka täällä on hyvin erinäköisiä kokoisia miehiä, mutta kaikilla ihan samanlainen on tämä takaliston muoto. Tuo voi kyllä pitää paikkaansa. Tää on mun mielestä ihana huomio. Mutta jos esimerkiksi jääkiekkoilija Ville Nieminen olisi tässä samassa seurassa, niin kyllä mä uskon, että sen takalisto olisi aika eri muotoinen. Meinaatko? Koska mulla on nyt hyvin vahva kuva siitä, että kaikki kuitenkin päätyy siihen yhteen ja ainoaan. Kyllä mä uskon, että ne on kaikki samoja. Koska mä mietin sitä, siis tietysti se johtuu siitä, naisilla vastaava osa on aina ihan erinäköinen. Niissä ei ole mitään yhtäläisyyttä. Niin, no siis, se on leveyseroahan on naisilla ihan huima. Niin, ja pituus, korkeus. On muotoerojakin kyllä paljon enemmän kuin miehillä. Ja miehillä oikeastaan ainoa muotoero saattaa olla sellaiset lommot, jotka on niinku sellaiset Mel Gibson-henkiset lommot. Mutta huomaisiko näitä miesten takalistojen eroja paremmin, jos esimerkiksi tälläkin porukalla olisi tässä kaikilla stringmalliset alushousut jalassa? Niin, että se korostaisi sitä. Niin. Voi olla, koska silloin tulisi juuri se niin sanottu korkeusero. Tämä on mun mielestä jotenkin hämmentävää. Koska mulla esimerkiksi on mielestäni aika iso takalisto. Aha, no näytäpä vähän. Niin me oltiin valitsemassa miesten joulua varten pukujakin, niin peltsi etukäteen, että hänellä on jääkiekkoilijan takalista. Joo, no se on ihan tollainen kyllä suht iso. Muhkea. Niin, jos se pitäisi syödä, niin siitä kyllä pataljoona ruokkisi. Sanotaan näin, että jos mun pitää lähteä lentelemään lentokoneella Andeelle ja päästä sellaisen elossa-elokuvan tunnelmiin, niin mä otan sut mukaan. Tämäkin on asia, johon toivoisin lääkäriltä jonkunnäköistä selitystä, että miksi on näin. Koska lääkäriopiskelija tietää kaiken. Niin. Ja myöskin haluan esittää tähän tällaisen niin sanotun paitahousuteorian. Eikö olekin näin, että jos mies on pelkässä paidassa ja ilman housuja, se näyttää vitsikkäältä. Mutta jos mies on pelkissä housuissa ilman paitaa, niin se on todella wow. Se on muuten totta. Naisilla tää menee tasan päinvastoin. Jos nainen on pelkässä paidassa ilman housuja, niin se on wow. Mutta jos nainen on pelkissä housuissa, siis ilman paitaa, siis silleen farkut vedettynä tähän, niin se on remontoimaanko oot menossa? Maria, mun on pakko sanoa, että tässä olisi. Mä oon nähnyt valoa. Mä en ole koskaan kuullut mitään noin paikkaansa pitää. Tuo on todella hieno teoria. Tosta voi kirjoittaa kirja. Erittäin hyvä, saat 10.